Tänään mä testaan hotelijärjestelmän päiväretken, joka maksoi 100 euroa. Onko se kaiken sen rahaa arvona? Se selviää tässä videossa. Olen tällä hetkellä Fortkotsissa, Keralassa ja tarkoitus mennä tonne Allepeihin. Siellä pitäisi olla jo kiristely tai joku vastaava. Näin hyvin mä oon ottanut selvää tästä ristelystä. Ja sanoo vaan mulle, että saat syvän matkalla ja sisältyy hintaan. Että selvä, mennään. Lähdetään kattoo, onko tää kuitenkaan 100 euroa arvoinen. Pikkuisen mä epäilen. Hetki etenee oikein kivasti, ajellaan jotain pikkuteitä, joku kalafarmikin näkyy matkalla ja jotakin jorpakkoa siinä tuli ja pientä tietä. Välillä piti vähän pelätäkin, että osutaanko jonkun kanssa yhteen, mutta ei ole mitään vahinkoa tullut. Ensimmäinen stoppi on tässä rannalla, joku Marikulan ranta tai joku sinne päin. Taisi mennä ohi multa nimi, niin kuin huomaatte. Ihan kiva oloinen pitkä ranta, valkoista hiekkaa, hyvin rauhallista. Joku yksi hotelli tuossa näytti olevan ja muutama ravintola. Ajattelin nyt vaan katsella hetken tai jorpakkaa kohden ja sitten jatkaa matkaa. Eli ei sen isompaa pysähdytä tässä. Kiva nähdä erilainen ranta. Äkkiseltä tämä vaikuttaa kyllä sellaiselta paikalta, että saa olla ihan rauhassa. Ei ole kaupustelijoita eikä muutakaan tyrkyttäjiä. Ja ilmeisesti tuossa nyt oli enemmänkin hotelleita kuin yksi. Ja nimittäin mä näin tuolla Jukku, muutama turisti kävelee pikkurantalaukun kanssa tuonne toiseen suuntaan. Niin mä oletan, että siellä voisi olla joku hotelli myös. Tuskinpä se yhdellä hotellilla tääkään pyörä. Mutta hyvin rauhallinen ranta. Pikkusen tulee kova mieleen, mutta ei ihan. We go to Backwater village. Oh, nice. In my village, we can travel only by boat. So Backwater village. Yeah. Yeah, sounds good. Yeah, thank you. Where you like, you sit there. All right. Yeah, a lot of spaces for me. Oh, nice. Tästä tää veneretki alkaa. Lähdetään nyt pienemmällä veneellä, kun kuulemma noilla isoilla ei pääse sinne kylään, mihin ollaan menossa. Ihan kiva oloinen vene. Mulla on tässä oikein makuupaikka tai sitten muutama istuinpaikka. Kyllä mä täällä yksin pärjää. Hyvin romanttista kyllä on. Mulla ei oikeastaan mitään odotuksia tästä reissusta muuta kuin se, että mä saan rentoutua rauhassa. Mä oon ollut täällä noin 3 vuotta sitten isommalla laivalla. Sen takia mä ajattelin, että tämmönen pienempi käilepäs nyt mulla oikein hyvin ja vähän erilaisia maisemia varmaan näkee mitä viimeksi tuolla isommalla. Kaveri mulle sanoo, että tää vesi mikä tulee tälle alueelle tulee tuolta vuorilta. Eli tää on sadevettä. Joo. Paljon on satanut, nimittäin tätä vettä on aika helkatisti. Tuossa kun näkyy tuo kajakkikaveri, mä ajattelin, että se on ihan huvikseen lähtenyt tänne melomaan. Mutta ei, sen tehtävä onkin myyä kalaa näille kyläkavereille täällä saarilla tai mitä nää onkaan. Kattokaa nyt kuin romanttinen paikka tuossa eessä olisi. Oikein tämmönen I love you tyynyköhän tuo. On niin kuuma, että ei passaa mennä. Tai tuo romantiikka alkaa vielä tarttumaan. Siinä sitä oltaisikin. Sitten ollaan ongelmissa. Taas kerran. Tämmöisiä pikkusia kyliä tässä tuntuu olevan. Asuintalo ja riisipeltoja ilmeisesti on tuolla takana. Ainakin joissakin paikoissa. Todella rentouttaa. Siihen se rauha menee, kun kaveri soittaa tuosta kylästä jotakin intialaista musiikkia. Kylässä on lapsille koulu järjestetty. Sanotaan, että tänään on vapaa päivä. Niin eivät ole koulussa. Se on vaan juhlapäivä niille lapsille. Ja miksi mietitte, miten nuo paikalliset täällä kulkee, niin tuommoisella paikallisella yhteisaluksella. Tuohon pitäisi olla itsellekin, että kannata mitään turistia alkaa makselemaan, vaan yrittää etsiä tuommoiset aikataulut, millä nuo paikalliset kulkee. Se on sitä elämää. Nyt mennään tämmöiselle pienempään suistoon tai mikä tämä nimi onkaan. Täällä mä en ole viimeksi käynyt, nimittäin siellä isommalla veneellä ei kyllä tänne pääse. Ja tällä varjolla se myi mulle siinä hotellissa tää retket. Nyt sä pääset näkemään ne, mitä sä et ole viimeksi nähnyt. Katsotaan nyt, oliko tää se arvosta. Alako jo epäilyt. Mä oon tässä vähän erilainen tunnelma, kun nuo talot on lähempänä ja näkee tuommoista lapsiperhe-elämääkin. Ehkä nyt ei enempää, mutta kuitenkin näkee. Oliko tää nyt se oikeasti hyvä syy tulla juuri vaan tämän takia, kun mä oon viimeksi käynyt täällä. Kysyy, että mistä ihmiset saa niinku elantonsa, niin tuo riisiviljely, mikä tuossa vasemmalla puolella on sitä peltoa. Ja totta kai sitten me turistit tuodaan rahaa. Siinä ei sitten tärkeimmät ainakin tuon kuljettajan mukaan ole. Pitääkö se paikka, se on eri asia, mutta hänen mukaan se menee. Jos mä ymmärsin oikein, että ainakin osassa noissa kylässä on sähkö, mutta tuossakin pyykkiä pestiin tässä jorpakossa. Että ei ainakaan pesukoneetta ole sitä joka tönössä. Muutenkin nuo näyttää tämmöistä aika alkeellista, että näytän, mutta voisihan tuokin olla ihan hyvä elämäntyy. Nyt ollaan tuntia vartti liluttu jorpakolla. Ei ne ainakaan vielä kyllästynyt ollenkaan.
Eihän näihin maisemiin mun mielestä voi kyllästyä. Vielä kerran tää rauhallisuus. Ihan omia ajatusten kanssa. No sehän tässä onkin kyllä se ehkä vaarallisin hetki. Pitää miettiä asiaa. Täytyy äkkiä ottaa puhelin käteen ja selata vaikka internetiä, iltasanomia ja yleisivuja. No ei vaan, kyllä mä nautin maisemista. Sieltä ne taikasanat tuli. Nyt mennään syömään. Ei se kyllä sitä suomeksi sanonut. Hello. Taste of Atsikal. What meaning the Atsikal here? Is Atsikal some logo? Se on family restaurant. Nice, very good. Sir, which fish here? They You try to give which fish you prefer, this one or that one? maybe that one, yeah. This one. Yeah. Spicy? Yeah, spicy. India spicy. Yeah. Kalaa tulee ruuaksi, kun Kerala kuulemma tunnetun kala, kuulemma kallista. Ja siihen vielä riisiä kylkeä. Kuulostaa hyvälle, sympaattiselle ravintola. Tossa maistuukin hyvälle, mutta nälkää on. Please upload this video fast. I'm waiting for you. Yeah, I will try to. Yeah. Okay. Thank you. Enjoy. Onhan tässä ruoka. Soda water, please. Yeah, exactly. Thank you. You can explain, yeah, sure. This one is cabbage Cabbage. and mango pickle, Okay. pineapple chutney. Okay. This is raw banana. Yeah. This one is sambar, Sambar. fish curry, Fish curry. buttermilk. Okay. This one is rasa. Fresh. Okay. Thank you. Tää on perunakarri. Joo, hyvä. Kiva tulisuus. Itse kaali. Joo. Ihan perusmausteet, kaalia. Mikäs tää on? Hei, tää on samparia, niin he sanoi. Tätä mä maistoin jo. Oho, kyllä tuo sampari potkii tossa. Maistapa se kala tuolta. Kaikki ruodot mukana tuolla kalassa. Tää varoitteen tukee. Jokin tää on hyvin paistettu. Niitä on aika paljon. Aika helkatin paljon. Nohan niin vauvasuu kuitenkin, että mua alkaa ärsyttää, niin joutuu itellä alkaa kaipaa näitä parhaita paloja. Mä pystyn tähän. No, nyt näyttää paljon paremmalta. Siinä on pinnalla jonkunlainen tommonen intialainen mauste ihan selvästi. Semmoinen pikkuinen niin tulisuus tulee. Ei mikään semmoinen niin sellainen, että se hyökkäys älyttömästi, mutta kyllä selvästi tuntuu suussa ja ehkä vähän huulissakin. Se on ihan hyvä, niin se pitää ollakin. Mutta muuten tuo itse kalaa tuolla sisältä, niin ei se maistu oikeastaan millekään. Kaivetaan vielä lisää jotain kalaa. Ei se kyllä huonoa ole, päinvastoin. Itse asiassa maistuu ihan hyvälle tuolta, kun saattaa nahkaa mukaan. Sitten vielä pitää maistaa tuo kalakarri tuolta. Hyvin kalamakuinen karstike on. Kyllä tätä tässä kelpaa nautiskella, mikä tärkeintä, niin siihen 100 € tää sisältö. Mä uskallan sanoa jo tässä vaihdottelen arvosanan tälle ruualle 4/5 ja vielä parempi, kun se kuuluu sua hintaan, niin tää tunnuttaisi ilman. It was nice restaurant, I like it so. Yeah, good food also. Have you visited often there? Yeah. Nyt kun on syöty, niin voi laittaa vaikka pötkölle ja katsella maisemia tai silmät kiinni. Oi että on tää elämää. Se tuntuu, että alkaa reissu tulemaan ihan kohta päätökseen, nimittäin ihan kohta 3 tuntia ollaan oltu täällä Euroopan puolella. Toki siinä oli tuo ravitseva ruokatauko, mikä piristi mieltä todella paljon. Musta tuntuukin, että ihan hyvää lähteä tästä hotellille, niin voi lähteä vaikka sinne sitten nukkumaan, ei tarvitse nukkua tämmöisissä ikävissä maisemissa. Good, thank you so much. 3 tuntia se suurin piirtein kesti tuo huvi. Olisi sitä voinut olla vielä kauemminkin siellä. Alkoin miettiä, että onko mulla mitään valittamista tästä. No ei oo kyllä yhtään mitään. Hyvä ohjaajakin oli, ei ollut koko ajan äänessä. Työttämässä omia, eli sopii mulle odottaa hyvin vastauskysymyksiä, jos jotakin oli mielen päällä. 5/5 sanoisin minä. Nyt autoa kohtaisesti hotellille. Näin mä luulen ainakin. Siellä vietää yhteen reissu. Kannattiko tuo retki? Mietitäänpä se eka. Eli tänään oli ajomatkaa semmoinen 1,5 tuntia per suunta. Sitten eka pysäyttiin siellä rannalla. Se oli aika turha mun mielestä. Kun eihän sinä nähnyt, kun sä rannan. Joo, no okei, sai siitä ideaa, että tämmöisiä rantoja on tässä tarjolla, jos joskus haluaisi tulla. Siinä mielessä ihan ok. Ja siihen kannattaisi yhdistää niin, vaikka että pyytäisi tunnin aikaa ja kävisi kahvilla siellä rauhassa. Sitten se itse asiassa se veneretki mun mielestä oikein kiva, hyvä lounas, opas hyvä, maisemat todellakin hyvät, että nämä jo tiesinkin. Autokuski oikein toimiva kaveri, ystävällinen.
Ei niinku mitään valittamista palvelusta ja noista kohteista ei todellakaan. Onko tuo sitten 100 € arvoinen, niin sitten se onkin eri asia. Niin mä katoin, että Olalla olisi päässyt tuonne Allepeihin noin 2000 rupia, vähän 2000 rupia ja varmaan takaisin semmoinen 2000-3000. Sanotaanko vaikka, että 5 tonnia olisi mennyt noihin kuljetuksiin, jos olisi itse järjestänyt suurin piirtein. Ja sitten paljonhan se vene olisi voinut maksaa. Olisi se varmaan yli 3 tonnia, 4 tonnia ehkä. No ainakin sen 3 tonnia luulisi. Että en mä tiedä, että maksoinko mä paljon ylihintaa. Ja jos maksoin, niin ainakin näin tuli helppo järjestää. Minkälaisen arvosanan mä annan retkelle? Mä sanoin, että 4/5. Ehkä se pikkusen tuntuu, että se oli vähän ehkä kallis kuitenkin. Vaikka me lähdettiin kello 9 ja tultiin kello 600 pois, kyllä se koko päivä meni. En tiedä, oliko se kallis vai ei. Kertokaa te kommenteissa, olisitko maksanut 100 € tuommoista retkistä. Kiitoksia kun katsoit tää video ja me nähdään tässä seuraavalla videolla. Moro!